Valintelu on siis näitä mukaisesti ainoasta peräisin oleva kappalelaji. Siellä erittäin suosittu kasvinturveilu, jota harrastavat kaiken ikäiset. Suomessa löytyy myöskin erittäin kovia taiduskeilijöitä, vaikkakin lajin isäntämaasta luonnollisesti löytyy kaikkien päivien maailman huippu. Tarkoitus on käyttää sekä pussuja että lyöntejä ja monissa kamppailumajeissa poikkeuksia. Tässä ottelumuodossa voidaan myöskin tehdä koulukoppuja vartaloon päähän ja käyttää tällaisia clinch-otteita, jossa vastustajan pään takaa otteella pyritään vuorittamaan ja tekemään tilantuminen koppuihin. Yhtä lailla tehdään myöskin potkusuorituksia jalkoihin tai päähän tai vartaloon. Ja käsitekniikoista käytössä on myöskin perustekniikkaa lähinnä, mutta myöskin erilaisia kääntölyöntejä ja ryhtysyöntejä. Niin olis mä yrittää sitä liimaa. Mä lopetan. Mä oon kotona kato liimaa siihen. Se niin kuin nyt tuohon perässä. Olet sairaasta joskus käyneetkin näitä otteluita siellä maailmassa vaikka siellä otteluihin kuuluu myöskin